No niin ja tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa pelataan paljon pyydettyä Minecraftia. Ja hei, tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Mega Ragein kanssa. Ja tässä muuten kuvassa näette heidän uutuustuotteen Tremendously Black Smoke Flavored Energy Drink. Tämä on niin hyvä, mutta hei, tämä pullo me rakennetaan tänään tänne Minecraftiin. Eiköhän aloiteta. Pistetään tohon, niin voi katsoa vähän mallia tosta, mitenkä tuo rakennetaan, mutta hei. Mä oon täällä jossain metsän keskellä, musta tuntuu, että me ei tänne tätä rakenneta. Joo, hei, mehän rakennetaan muuten tänne kyläläisten ihaltavaksi tämä pullo tänne. Ehkä me tähän se tehdään. Raivataan sitä pikkasen tilaa. Minähän, jos ette tiennyt, niin minähän olen siis aivan uskomattoman hyvä Minecraftin pelaaja. Kreatiivissa on tullut rakennettua vaikka mitä tässä eiköhän me tähän saada aikaiseksi tämmönen pullo rakennettua. Why are you running? No niin. Tehdään oikein iso pullo tähän, koska Mega Rageillähän on markkinoiden isoimmat pullot. Tuolta sitten voivat kyläläiset tuolta ikkunoista ihastella tätä pulloa. Sinä tiedätkin, mikä on hyvä väri. Mitä äijä? Älä tule tänne nyt. Tai no tuu vaan, säkin tulee katselemaan. Kaikki tulee tänne katselemaan, että mitä täällä tapahtuu. Oikein tähän tulee semmonen nyt. No niin. Pistetään ehkä. Hei, katso mitäs täällä löytyy. Täällä te selvästi olette tämä vihreän värin kannattajia on täällä löytyy. Tää on oikein hyvä myös. Tämä on oikein mahtava juoma tämä. Nyt meni kyllä pelin musiikit aivan täysille. Nyt täällä soi jotkut instrumentit korvissa. Nyt mentiin ihan väärään paikassa. Noin. No niin, asiaan. Ja näin. Siitä tuli kyllä 4. Tässä välitte voisitte sitten, jos tykätä videosta, jos ette ole vielä sitä tehneet, ja jakaa vaikka kaverille, ja tietysti kaikkein tärkein, tilatkaa se kanava, jos ette ole vielä tilanneet. Niin ja se kello sit päälle, että saatte ilmoitukset näistä videoista. Se on tärkeä homma muistaa. Tähän nyt vaan reunat tähän, niin päästään äkkiä pois. Tai siis on uutta videota pitää ruveta teille tekemään, niin ei tässä koko päivä kuitenkin tähän voi käyttää. Pitää tässä pari muutakin videoa kuvata tänään, niin no niin. Vähän tuli tossa teknisiä ongelmia, kamera meni kiinni. Tämän verran mä nyt on saanut tätä rakennettua. Joo, vaikka tolle, niin mähän tarvii muuten lasia kans tohon. Tohon tähän osaan. Niin otetaan sitä. Kato, sain new recipes unlocked. Check your recipe book. No niin, nyt on tämä pullo itsessään saatu valmiiksi, niin sitten pitää vielä nämä kaikki mitä täällä on. On kyllä hyvää työtä designin suhteen tehnyt tuo Mega Ragein valmistajat. Todella, en oo kyllä. Ootteko nähnyt? Ootteko? No niin, hei. Pullo on valmis. Mielestäni aika hyvin onnistuin tässä, jos vertaatte minun tekelle tätä pulloa. Aika hyvä sitä tuli, mutta hei, käykää ostamassa näitä pulloja, näitä saa kaupoista. Todella hyviä, suosittelen ehdottomasti ostamaan näitä. Mut joo, tuosta pääsette tuolta pääsette sinne maisteluvideoon, missä maistelen ensimmäistä kertaa noita juomia. Kannattaa käydä se katsomassa. Mut joo, tällainen video tällä kertaa. Tykätkää videosta, tilatkaa kanava, jakakaa frendeille. Eikä siinä muuta. Nähdään ensi videossa. Se on moro. Hei! Kiitos, että katsoit videon. Muista tilata, tykätä ja jakaa kaverille. Ja hei, tos noin, pääsit kattoo mun viime videon. Kannattaa käydä se tsekkaa, jos et oo vielä tsekannut. Ja hei, nyt on tärkeä homma. Osta näitä uusia Mega Rage energiajuomia. Ne on ihan sairaan hyviä. Kannattaa käydä ostamassa ehdottomasti näitä. Mutta hei, eikä siinä muuta. Se on moro.